odotukset. Maikkarin F1-tiimi tapasi rennon ja hyvän tuulisen Kimin Melbourneissa. Räikkösen ja Lootuksen vauhti testeissä oli parhaimmillaan sellaista, että varikolla kysellään nyt, pystyykö suomalaiskuski jopa voittamaan kisoja tällä kaudella. Räikkönen itse lyö innokkaimmille hieman jäitä hattuun, vaikka myöntääkin, että kisoihin lähdetään toki aina menestymään. Totta kai se yritetään aina menestyä niin hyvin kuin mahdollista ja voittaa kisoja, mutta onko se realistista, niin se on vaikea sanoa, että se on ihan sama asia, että kuvan näkään, että me ollaan, että me nähdään se muutama aikan kisan jälkeen, että missä me ollaan, mutta eikä se haippi loppuu tähän tarkkaan siinä kohtaa, kun edet viimeisenä tai lisääntyy, jos ajat ekana, että se on ihan niistä kiinni, että mitä ihmiset ajattelee ja kirjoittaa, että mulla ei oikeastaan mitään väliä sen kanssa, että niin kauan kun tietää, että on itse aina hyvin, että kun sen tiedät itse viikonlopun jälkeen, että onko sä aina hyvin vai et, ja se riittää sitten mihin yleensä kalusto riittää, että toivottavasti ei mitään suurempia virheitä kesäti kärkeä, että niitä varmasti tulee ja nyt tulee aina, mutta toivottavasti päästäisiin ihan semmoinen suht vahva viikonloppu ajaa ja ei mitään ongelmia olisi. Tuoreimmat ennakkotunnelmat ja kauden alus